oikeesti mitään. Kumpi aloittaa? Kivi, sakset, paperi. Yes! Ai kylpää! Joku sitruuna lime. Lime. Selvittiin. Nomma. Okei, tää Aika on hyvä. inkivääri. On joo! Inkivääri. Apua! Niin tsemppiä sulle maistamaan! Siis onks mun vuoro? Se, miltä maistuu? Siis Tästä ei tuu oikeesti mitään. toi on jotain niinku... Tää oli hyvä, tästä voi ottaa hörmön. Tossa on joku sellainen etikan maku. Jännä maku, mut toi on hyvä kanssa. Joo, tää on hyvä. Nomma. Onneksi toi tuli. Tää on ihan hito tulista. Tää on jotain chiliä. Tää muuttaa ihan sairaasti. Apua niin essejä, että me käytiin juomassa maitoa välissä. Toivottavasti toi ei oo nyt mikään paha. Mitä toi oli? Siis toi maistui joltain niinku pilaantuneelta. Hei, arvaa, voisiko toi olla piimää? Mut onks meille voitu laittaa tänne jotain pilaantunutta joukkoon? No mut hei, viimeinen. Mä en uskalla maistaa, mua pelottaa. Okei, se ei lähtenyt okselta. Hei, Nomma. Tää oli oikeesti hyvä. Nomma. Mä olen helpottunut tästä näin. Ihan sika hyvä. Siis tää oli mun lempi kaikista. Tää oli ihan superhyvä. Nice.